Täällä ollaan Hervannan urheilukentällä ja tarkoituksena olisi, että 3 kuukauden päästä menee 3 tonnia Cooperissa. Mulla on mennyt aikaisemmin 7 vuotta sitten Intissä, meni alkutesteissä 2815, sitten meni vuoden päästä 2915 ja tossa 5 vuotta sitten, kun juoksi edellisen kerran, niin 2700 jotain. Eli tehtävä ei ole mahdoton, mutta kyllä tässä treenata saa. Painoa on tullut varmaan semmonen 10 kiloa lisää ja vyötäröllä 10 senttiä, että vaikkei tässä nyt niinku ihan katastrofiainekset vielä ole, mutta kyllä tässä hommia pitää tehdä, treenata paljon. Alkuämpö tuntui hyvältä. Mä veikkaan, että tässä voisi mennä semmonen, kyllä 2400 on pakko mennä. 2600 voisi olla semmonen hyvä tavoite ja siitä enemmän on yllättynyt, jos menee. Lenkillä ei ole tullut hirveästi käyty. Mutta katsotaan, miten tää nyt sujuu ja sitten saadaan alkutestiin tulos. Lopputulos oli noin 2620 metriä. Tuossa huomasi hyvin, että missä järjestyksessä alkaa paikat sakkaamaan, että varmaan aikaisessa kurvissa jo alkoi reisissä tuntumaan vähän se. Sitten ehkä kierros myöhemmin, niin pohkeessa ja säärissä alkoi lihaksissa tuntumaan ja sen jälkeen perseessä. Ja 8 minuuttia asti meni ihan ok, mutta sitten alkoi kyllä keuhkot lopettaa toimintansa ja se tuntuu aina niin kuin, että konehuoneesta olisi vipu kerrallaan väännetty yksi silinteri pois pelistä ja viimeisellä kierroksella ei kyllä tullut hengitettyä juuri, että se kuuluu asiaan. No, tästä lähdetään sitten treenaamaan ja katsotaan, että tuleeko tavoite täyteen 3 kuukauden päästä.